Hyvää huomenta, Hanut, kaikki siellä. Lämmintä on. Se on aamu, ihmiset, nyt lauantaaamu. Tuli syötyä justiin tossa ja nyt se on lähtevä ulos. Siellä tuulee niin saatanasta. Siellä tuulee, ihmiset. Ai jaa, se on lähtevä kaupoille. Veikko pojan seuraksi. Mikä tuo nyt perkele pistää tuo kengäs? On tässä, että nää. Mikä tuolla on? Ei se ole mitään ihmeellistä. Mut joo, jatketaan. Joo, ei tässä muuta perreikää tässä ottais. Homma, mut vittu kun enää helvetin kulkea, kun pimeetä on saatana aamuin illoin. Vittu. Nyt lähdetään ulos. Kello on 7:30, mitä se on. Toi otetaan mukaan, ollaan laturi. Vittu on liku. Vieras tossa tuli muuten joku helvetin hylssy. Vittu, siihen on muuten unohtunut kalja juomatta. Tää on ollut varmaan kauan. Vittu, se on varuainen rappuri. Sateella niin saatanan liukkaat. Mut joo, täällä on myrskyä, ihmiset. Pimeä on. Pimeä on. Ai ai ai, aamu tuimaan, aamu naimaan. Mennään rautatalliin käymään. Pitäisikö tuo pihavalo vielä sytyttää, saatana, saa se sammuttaa sitten. Perkele. Tää lukos ei ollut. Ei ollut lukossa ovet. Tossa on hylsykassi. Onko tupakkaa yhtään? Jätetään toi tohon. Siitä yksi kylmä. Pimeä on, ihmiset täällä. Voi vittu, vittu kun ei tuota virtaa tänne taas perkele. Saatana, en mä nyt noita vedän saatana. Vittu, kun ei oo ikinä sähköpolitiikkaa tarpeeksi täällä miljoissa. Ei vittu. Mitäs tuon hetkestä on? Saadaan kuistille virrat. Nää perkele. Ei nää helvetti mitään täällä kulkea. Sateessa ja tuiskussa. Räntää tulee niin perkeleesti, ihmiset, huomenta vaan kaikille. Pistetään täältä. Eikä yhdellä kädellä tietenkään onnistu tämä homma. Sen olisi sulla mahdottomuus. Saatas nämä tänne yhdellä kädellä. Sehän olisi ihme, ihmiset, jos ne sais yhdellä kädellä tänne. Tää on sitä aitoa tubettamista. Voi vittu, siinä sitten saatana. Täällähän on. Täytyy siirtää noin muuten sateen suojaa täällä. Tonne. Vittu ku tuiskuttaakin saatana. Liikaa tuiskuttaa. Märkä. Tää nyt jäästää toista päin. Linnun paskaa on.
nyt vähän puhtaampi. Ai. Ai, tossakin on yksi ylsy näköjään. Ai. Missä on Laslon tupakat, saatana? Paskake, vittu jos se sataa tänkin päivän, näähän täs perkele. Mikä on tupakat taas jäänyt kaikki, vittu? Mä kännis pitää hukata. Ei, tuollahan ne on, saatana, mitä hätää. Kännissä pitää olla tupakkaa vielä. Näin. Hyvää huomenta, ihmiset. Tää tuiskuttaa. Ai saatana. Huh.